se on äiti. Emmehän viihitti. Joo, kyllä siinä pullisti. Kun toinen pistäisi tassulla vähän sen, niin sä lentäisit leppäkirjassa. Joo. Elikkä silloin nyt vähän niin kuin... Sekö sillä oli, Ramsa? Sillä oli punkki. Niin kuin isännällä. Sulla oli vain toisella puolella. Mulla oli oikeassa ja sulla vasemmassa ronkassa. Tässä sulla oli lavassa. Mulla oli ronkassa. Eihän me nähty. Eikä sinä. Sinähän se on. Niin. Punkki tunkki hävisi niihin.